No niin, sieltä Lanse koittaa kohta taas. Olen odottanut sinua. Minä aina, I always knew you with your skills. Tänne, mä aina tiesin nostaa pokepaloja ja näyttää keskisormia samaan aikaan, niin kuin siinä animaatiossa. Pokemon Golder. Lanse, nyt mä vittu raiskan niin täysillä, että voi vittu. Villi Dracula ilmestyi. Aha. No mitä helvettiä critical hit? Jos tää vetää nyt yhdestä, niin vau. No ei tietenkään vedä. Tuo oli odotettavissa, Full Resturen huoraus alkoi heti. Olisiko minunkin pitänyt käyttää Full Resturea? Miltä Lanse tuntuu, kun tulee critical hit? Haista vittu! Katotaan, onko treenaus tehnyt tulosta. Olisiko Ampharos nopeampi? Huomaa kyllä, että Lanse on jättänyt kyörädokseen vähän niinku vähän vähemmälle huomiolle, kun se ei ole edes 70 levelin. Tietenkin se on nopeampi edelle. Se hoituu kerrasta, minä tiedän. Niin, mulla on Dragonitekin tiimissä. Mulla ei oo nyt niinku lukijakaan tiimissä, mulla on ihan perustiin. No tietenkin se on nopeampi. Sä veistais sun PP:tä aika vitun turhasti. Ota se tiimi on sitä ja tätä, joten... Max revive, koska mä vittuilen takaasi. Vau, se käytti Earthquake. Vau, sä hoidat Ker yhdellä iskulla yhden mun Pokemoneista. Ketä käyttäis seuraavaksi, kun se käyttää tota... Tikti on teudava. Nyt sä kuolet, nyt sä vittu kuolet. Juuri oli sanomassa, mitä helvettiä jää pikselillä helttiä, mutta jääty, mutta arva mitä? Tuleeko Full Resture? Tulee... Mietitäänpä kahdesti, tuleeko Full Resture? Ei tule. Vau, ihmeellistä. Lanse ei käyttänyt Full Resturea. Alatko jo aikuistua?
saatana itellä vielä pinkki tukka, kun meillä on niin homotyyppi vielä, että hyi saatana. Full Restore, kiihotuin tee lanse. Nyt kun mä tiedän, että Garchomp on pois, niin mun ei tarvii enää huolehtia, jos tää Feraligatr feinttaa. Tietenkin missaa! Ja arvaa mitä? Minä kun taistelin yhtä random kouluttajaa vastaan Tyranitarilla, siellä oli vastassa Sandslash ja kaikkia, niin Crunch, 100% akkuraasin liike, missas 7 kierrosta putkee. Mä katsoin, että on se nyt saatana kumma, kun ei osu. Marja, sitrusmarja. Arva mitä? Auts! Nyt jos feinttaat, niin haista vit. Eiku, ai niin joo, mulla oli se salatiimiläinen, joka pystyy tuuraamaan tätä, mut kiitos sun Marjan, et käyttänyt full restorea, vituttaako lanse? Ei vieläkään level. Dragonite 58 level. Onks se tokaks viimeinen poke? Edelleen suurin osa pokemoneista on vittu lentotyyppiä. Sillä on nyt viisi lohikärmetyyppiä ja viisi lentotyyppiä, koska niinku... Yksi on Garchomp, joka on ground-tyyppiä. Lentämisen päinvastainen kohta periaatteessa. Charizard. Arvaappas kuka nyt hoitelee. Miksei 69 levellinen Charizard perkele? Nyt ei haittaa, jos jää pikselillä helttejä, koska hiekkamyrsky vittu vetää pyyhkii perseen vittu. Vituttaako lanse? Easy peasy tällä kertaa, vittu grindaus kannatti. Oliko se 30 000? No niin, siinä oli. Siinä oli lanse. Siinä se Dracula nyt on.